Tervehdys jälleen kerran rakkaat lapsukaiset, se olisi Jusu täällä taas ja tänään meillä olisi teidän joka kuukausittainen meemi shitposti. Eli meemejä voi lähettää mulle Snapchatissa tähän osoitteeseen sitten kun mä pyydän niitä, muuten ne ei pääse videolle, jos lähetät ennen kuin mä pyydän niitä. Joo, tosiaan kuten saatatte huomata, niin Snapchattiin on tullut Androidille ilmanen dark mode, se ei enää maksa, kun jos olette joku iPhone-skrubi tai teitä ei kiinnosta, niin dark mode makso Snapchatissa Androidilla, piti ostaa Snap Plussa, että sä sait Dark Moden. Ja iPhoneilla se oli ilmanen, mutta nyt se on ilmanen Androidillakin. Laitoin uusiksi, että varmasti näet. Tää on tosi tärkeä. Mikä vittu on padeli? Angry Birds runkkaus. Sauli pistelee. Tietysti on upeeta tulla näkemään tätä valkoisuutta, jota täällä on. Se on melkoinen kontrasti pääkaupunkiseudun jatkuvaan märkään ja mustaan. Sauli, varo vähän sanoja oikeesti, äijä. Varo vähän sanoja. Mä tiedän, että sä puhuit lumesta, mutta mietin nyt vähän. Huh. Ja mitä vittu ne spreijaa sitä kaasua, kun ne sai sen sinne jo? Mikä tossa on pointti muuta kuin se, että sitä kirvelee ihan vitusti koko matka? Tossa on vesimelonit luonnossa, ne on tommosia vedeneläviä kasveja, mitkä ui tuolla joissa. Opit tänkin tänään Jusu Jonin kanavalta. Anteeksi, Kenni. Sori kun sanoin äänsanan. Anteeksi. Anteeksi, tosi paljon. Mikä on ton videon taustatarina? Mä oon nähnyt toi joku miljoona kertaa, mut onks niinku jonkun mutsi pistänyt noi kuvaan tommosen, tiiäks, että ne on polvillaan siellä anelemassa. Anteeks Kenny. Mikä tossa on se tarina takana oikeesti? Kalakeitto luonut oman ekosysteemin, niinhän se tekee. Eikö on luonto ihmeellistä? Niin se kalakeittokin tekee. Kuka pommittaa? Discordissaa. Kuka pommittaa? Discordissaa. Glögg ja pipari. Glögg and pussybiskuit. Tuleeko jos pistää Googlen kääntäjä, tuleeko siitä pussybiskuit? Kääntäjä. Pipari. Ei, se sanoo pepper. Mä luulen, että tää on feikki, ellei se oo käyttänyt. Toi joku Bingin kääntäjä. I go to UCSB and I also bartend. Ihana nainen, tota kun pääsis. Chief Keef faktoja, let's fucking go boys. Chief Keef fakta numero 735. Chief Keef käy Tampereen maauimalassa hyppimässä kartsoja Arttu Laitisen kanssa. En tiedä kuka vittu on Arttu Laitinen, se on varmaan niinku tää vitsin se juttu, mut hyvä Chief Keef. Ihanaa tietää Chief Keefistä lisää. Älä huottaa, mä juon kalja. Ei vittu mikä uhkaus. Älä huuda tai mä juon kaljaa. Hei, älä tykkää videosta tai juon kaljaa. Vittu kun meni tykkään siitä videosta, oli siis ihan hirveetä. Näettekö te mun naamasta kuinka mä kärsin vittu? Onko se upi? Onko se itse isännys? Onko se isääntä? Onpa se lyhyen näköne. Näyttää siltä, että se olisi 15V ja sen kuuluis ajaa tolla mankilla. Hyvä upi. Hienosti upii. Ihanaa Winston, mitä vittua. Sanot mitä sanot, niin toi äijä nussii. Toi äijä nussii, kun se saapuu paikalle tolleen, niin sen laudalla on niin monta naista, ettei mitään rajaa. Mitä Chief Keef fakta numero 128? Chief Keef ja Niilo 22 ovat hyviä lapsuuden ystäviä, jotka tykkäsivät rötöstellä yhdessä Lempäälän huudsella nuorena. Mä en siis oikeasti, mä en oo ikinä tuntenut itteeni niin kuuluisaksi, kun silloin kun mä menin Assemblylle, mä näin siellä Niilo 22, niin Niilo 22 tuli niin kuin ottaa mun kanssa yhteiskuvan eikä toisinpäin. Siis miettikää, Niilo on heittämällä yksi Suomen kuuluisimpia ihmisiä. Se on niin monessa meemissä, että suurin osa ihmisistä tietää sen niinku naamalta. Se tuli ottaa mun kanssa yhteiskuva. Miettikää tota. Harmi, että se ei postannut sitä IG. Se olisi ollut ultimate flex, jos Niilo olisi postannut meidän yhteiskuvan sen IGC. Mitä ruokaa tekisin tänään? Syö vaikka omaa paskaa. Mitä vittua, tää on minä. Mä oon tää kissa. Virpojat, hei, en ole 11 vuoteen lapsia hakannut. Niin, että sä tiedätte, 11 vuoteen. Riittääkö sulle 13 cm kiki?
Ei. 13,5. Kiitos, Ismo. Eiks tää on pakko olla johtaja 98, eikö ookki? Eikö ookki johtaja 98? Tietää, tietää johtaja 98. Siinä on semmonen legenda, ettei mitään rajaa. Kuka vittu sitä nyt vittu sivusta nussii? Niin. Vittu kun se tuli niin hiljaa. Jaska hae kaasupullo! Ei perseen suti! Persetin sauna! Ei siinä auta, kun ruveta grillaamaan vaan. Makkara vaan tikun päähän ja menoks. Oletko juuri sinä käynyt Hervannan pippelipuistossa? Se on kova mesta se. Helvetin kova. Mä en muista missä se oli, mutta että joo, hauskaa voi pitää ilman viinaakin, mutta vittu koitapa lähteä lenkkeilemään elämän kenkiä. Kyllä se onnistuu. Tiedätkö? Ei ollut hauska juttu sitä. Ei ollut. Joo, annetaan tämän jutun roikkua tässä vaan ja antaa myötä häpeä. Kuka löi jouluna? Päätä. Mä ajattelin, että joku taas spämmilukko on mun tiliin, mutta ei se onneksi ollut se. Joo, no se meni vähän. Toi hauska juttu meni. No ei, se meni jo. No, kirjas ulos meidän. Vitun bodarit oikeesti. Miksi niiden sosiaaliset kanssakäymiset on aina tommosia? En ole vieläkään löytänyt Mars-jäätelöt patukoja. No vittu ei! Chief Keef fakta 3911. Chief Keef importtaa satoja litroja OGES:ää Hollannista Suomeen. Mutta ei OGES:ää saa enää, mitä helvettiä Chief Keef sä sepaat. How did you lose your virginity? I got intimate with my dog and swallowed his feces. Anttu 99 lievä kehitysvamma. Tää on se räppää ja tubettaja vitun hauska, mut sillä aina nauretaan, kun se on tommonen vitun kehari. Ja se on ilkeä kaikille. Hyvä analyysi. God is a lie, dude, drug ja masturbate. Siinä on elämän ohjeita oikeesti. Average kivistä. Oikeesti oli jossain Amerikassa tyyliin, mutta average kivistä. No niin, rakkaat lapsikaiset, siinä oli kaikki meemit tällä kertaa. Tilaa jos tilatututtaa, tykkää jos tykätytyttää ja 100K yli huomenna. Niin se on pojat, niin se on. Tää video jäi ihan pikkusen vajaaks tosta 8 minuutista, niin tässä on mun ja Pönssän MVM-droppi, niin saadaan sitten 4 kertaa enemmän rahaa tästäkin paskapostauksesta. Toi on ihan ok. Oli aika tiukka.